Joo, piti tauottaa, ettei aika loppunut kesken. Nää tyypit vaan palailee siellä. Se autoimmi vähän syö tätä tunnelmaa, mutta ei ole mitään. Mä oon sanonut, että kippilainen. Tähän sä yrität pänkkää, mutta ei se onnistu. Vähän liiankin helppo. Okei, siis tää ampuu vaan palavien nuoliin. Mä tekisin halus sen chipoa. Pitää muistaa, että mulla on rajallinen määrä ja tuoli. No, näin tulee urakka. Yksi nuoli enää. Onks se lisää? Ei oo nuoli. Aha, asetta. Kivääri käyttöön. Saatiin vähän salvakea siitä. Mitä näitä on monta? Tää on vähän liiankin monta näitä. No osu! Sanoin mulla on surkea siitä, kun mä itse päästän. Tää on tämmönen kaveri. Tää on luotisuoja. Haavoittuu jaloista. Mutta mä unohdin, tässä on tämmösiä. Sen takia tässä on noin räjähtävät pyllyrit. Auttaa. Varmaan tappaa noin rautatyypit niistä. Apukeinoina. Noin. Lyksin kaikki. Tässä olla, kun peli tallensi. Jee. Okei, tosta se vaihtaa nuoli. Nuoleja, okei. Mä oon nyt palavat nuolet on kyllä parempi, ne herättää kyllä huomio sniikkaamisessa liikaa, niin siinä mielessä ne on hyviä. Ja saadaan kamaa näiltä, tai pisteitä ainakin. Vähän panoksia, nuolia. Mies nyt pitää mennä. Mä tuonne. Laatikko. Oho, me saatiin riflejä. Kyllä näitä kannattaa kerätä. Tarvii vaan jallus, mä missasin niin monta, mutta ehkä noin samat kammat tulee vielä uudelleen eteen. Mä luulen, että ne tulee. Siis meinasin noita aseen osia. Siinä taas noita outoja symboleita. Joku he nirhattu seinään roikkumaan tässä näköjään. Ihan secret tumpi tässä lähellä, onko se sitten täällä? Ei. Ai taas tämmöinen. Siitä saitte. En nyt tiedä, auttaa teitä hirveästi, että mä oon tässä ansassa. Hyvä puolustautunut ansiosta huolimatta. On aika montaa. Vieläks teet on siellä? Mitä sä kirjoit siinä? Pääseks mä nyt pois tästä tyhmästä? Miten mä pääsen pois tästä? Onko se tosta? Se oli vähän eri kohdassa. Meni vähän hetkeäkään huomata se. Ja tää on tämmönen hemmetin rituaalihuone. Another sacrifice. Jep. My god. What's the rhythm in this? Joo, saatiin tähänkin osiin. Tähän löytyy kivasti päivityksi. Nuotiakin on siellä kiva löytää tää leiripaikka. Eikä se kohtuu. Nyt tulee aika tiheästi. Tiuhaan tässä. Ei täällä ollut mitään kuin tää vaan. Tässä meidän hieno kartta näyttää. Okei, tuo sulle edellinen, mutta en nyt tonne halu. Elikkä tänne jo. Mitä sä sano tehtäväksi? Okei, ja pitää löytääkin portti sinne. Eli pitää varmaan tuon rakennuksen sisään siis mennä.
tuollainen salvake on ihan kivasti tässä uusi leiripaikka vaan löytyy. Joka on päivitettyä. Tavarat. No mitäs siinä oli? No, no mä oon täynnä. Ja tuonne. Sinne siis mennään. Ties miten noin nopeasti mennä. Mäkin ninni. Olevina. Yes, you. Ai taas tommonen liian panssarityyppi. Varmaan nää tynnyreillä saada se jotenkin pois päivänä. Niin, kyllä mä tiiän. Oikein reagoinut siihen. Tynnyri. Kyllähän mä mun mielestä, kyllä se mun mielestä pitäis reagoi. No siis se paine ilmassa kumminkin. Ei! Jee. Olette tyytyväisiä, kun saitte taas hengiltä. Okei, ne ei saa päästä mun taakse. Olis mä käytän kyllä tätä. Näitä on ihan kivasti tää nyt. Urakalla säteilee kavereita. Mataa vähän nopeammin. Yksi tyttö pakkaa niitä persiolle. Ha! Vau, mä sain se. No ihme, mä asuin päähän jo mautuneen niin kaksi kertaa, jotta joskus käy tuuri. Joskus käy tuuri. En mä vielä selviytynyt. Kuinka monta teitä on aloittu? On teitä aika monta. Tää vielä joku. Aha, pääs siinä. Noin. Aha, sitten pitäis kaikki ollakin. Lautsi. Taas hoidettiin homma hienosti. En tiedä hienosti, mut hoidettiin kumminkin. Se vaan huonomminkin mennä. Täältä varmaan jossain löytyy jotain, mutta mä sille jaksan aika ihmeemmin tutkia. Meillä on kivasti näitä löytynyt kyllä. Ja nää voit olla tutkimaan uudelleenkin myöhemmin. Eihän, kaikki mitä mä löydän mun on täynnä. Tää tässä joutsikari käyttöön. Tää jousi pysyy vähän huonona, koska tulee monta tyyppiä. Tuosta ei pääse. Varmaan tänne. Ah, siinä se onkin. Tai jokin, eikö se onko nuotio? Tuli aivastus, mä en halua nyt tallentua. Ikävä kuulosta aivastaa mikkiin. Noita ruumiita hirtettynä tai seivästettynä tai ihan mitä vaan. Varmaan tästä mennään taas yli näin. Typpy. Tää on vaan samanlainen kohtaaks aikaisempi. En mä varmaan tää kumminkaan oo ollut. En oo varmaankaan ollut, kun toki oli tossa navaa samannäköisiä näitä paikat. Eiku hetken, tää on sama paikka. Katoankin.
Missäköhän mä menin väärään suuntaan? Joo, aika pahasti mä käännyn. Niin, voiko se... Joku meni nyt vähän väärin. Nyt me ollaan tässä tosiaan noin läheltä tossa noin, että... En tiedä, miten tää västäräveli toimii, mutta... Tässä nyt mennään sinne nuotiolle sitten, kun se on ihan tässä kulman takana. Tää nyt näyttää olevan... Eiku se on... Mä luulen, että mä vedän vähän offscreenään, tästä tulee ihan liian pitkä ja turha. Tämmöset tyhmää elyt kohta takas. Joo, mä päätinkin vaan ottaa reloadin checkpointti, niin... Mä oltiin ihan tässä, sit mä lähdin jotenkin väärin vaan. En tajua, miten mä en tätä huomannut. Tää on vähän tämmönen. Eikö se nyt aukeakaan? Ei tää jaksa vääntää tarpeeksi tehokkaasti näkyy. Vai? Okei, mä arvelinkin. Jumissa, ettei se ollutkaan erikoisnopea rämpyttäminen. Flame bubble. Vai jotkin kankaat vai? Okei, tää on taas näitä aivopähkinöitä. Taas pitäis keksiä ympäristöstä jotain. Miten tuo aukee? Eikö entä ei tää kohta, niin eikö toi tuo ammuta kohta? Niin. Jotenkin vaan harhaudun pois reitiltä. Ainakin mä en tutki tätä ympäristöä liikaa, sit mä jotenkin menin pois alueelta. Ja palasin takaisin siellä, missä mä olin ollutkin. Se siinä oli. Miten kai tosta pääsee? Ei tää mun mielestä oikein oo mitään. Joku puhuu siitä jostain palavasta nuolesta, että auttaisiko se sitten. Voi sitä kokeilla. Varmaan kanto vihje. Kokeilla. Syttyisikö toi palaama? Toi lippu. Tai toi koko este juttu. Kato, kyllä jotain tapahtui. Tämä oli vihje se palaaminen. Aukeeko se nyt? Noni, okei. Vai? En mä oikein tiiä. Eiku joo, kyllä se lähtee. Nyt hyvä. Mähän tästä pitää vähän pitempään rämpyttää. Raskas portti. No ei ollut vaikka. Jee, nuotio vihdoinkin. Älkää nyt tulko kesken kaikille, niin ollaan skillipointtikin löytyy. Niin, katsotaas mihin tää laitetaan. Hunter. Katsotaan hunteritaidoista jotain. Steady shot, fine focus out the more time to... Joo, mä luulen tää on hyvä, että vähän niinku aikaa näihin nuoliin. Joo, ei oikein muuta kuin tämä nyt. Mä luulen tää on hyvä mulle. Ahaa, mitä missä me nyt tehtiin? Avattiin jokin tieri. Voi käyttää... se voi käyttää sitä kiipeilykirvestä nyt aseena, kun painaa Y:tä. Jotenkin viimeisenä mä ajattelin, että se voi toimia osittain aseena. Okei, hyvä juttu. Joo, mä vähän arvelinkin, että se saattaa toimia osittain aseena. Sitten me katsotaan näitä... Aseita, aseitten päivityksiä. Eikö me saatu sotkani joku? Niin, sit mulla on näitä. Mulla pitää pätkästä aika loppuun.